Miksi Suomi ei kasva? Koska ajattelumme ei kasva. Tunnistin tekoälyn kanssa 6 kansallista, suomalaiskansallista V-voimaa, jotka vähentää Suomen kasvua yksilöstä yrityksiin ja yrityksistä kokonaiseen yhteiskuntaan. Nämä V-voimat vallitsee ja hallitsee niin kokouksissa, strategiatöissä. Ja niin kauan kuin me ei huomata alitajuisen mielemme oikkuja, näitä V-voimia, niin kauan raavimme päätämme tämän kasvun kanssa. Kun mä olin ruotsalaisessa johtajuusopissa, mä näin toisenlaisen vaihtoehdon. Ja ilouutinen on se, että tämä ei ole edes hirveän mutkikasta. Tämä ei ole esimerkiksi yhtään niin mutkikasta kuin arvotyöskentely, joita mä oon itsekin ollut viemässä yrityksiin. K-voimat kasvun ajattelun kalibrointiin on hyvin yksinkertainen, nopea, mukana kannettava työkalu. Jos elät ajatuksessa, että tässä ei ollut mitään järkeä, niin pysähdy hetkeksi miettimään, voisiko sun ajatus syntyä V-voimien kautta.